Pakko myöntää, että tänään on vähän semmonen päivä, että kaikki turhauttaa. Minun kämpäs on tosi sotkusta, täällä on ihan hirveä sotku. Enkä me voi ajaa tätä minun epäsiistiä sänkeä, koska minä unohin minun partahöylän Veronikalle. Minä unohin Veronikalle myös minun kuulokkeet, minun hanskat, minun lempi teepaidan. Ja minä saan ne takas vasta joulun jälkeen. Mut ehkä minä kestän. Ja niin kun tykkään tästä pyykkikeittiöjuttu-asetelmasta. Tää näyttää tosi miellyttävältä. Kaapin ovikin on auki tossa. Ja me niinku tiedät, minne minä laitan ton mun studiovalon. Mut niinku, mikään ei oo tänään kivaa. Me unohdin myös sanoa, että mun kamera on rikki. Miksei linssi aukene meille? Eli en voi kuvata tällä kameralla. Yleensä minä käytän tätä. Tai minä tykkään tästä enemmän. Mut nyt me kuvaan tällä toisella. Minun piti mennä aamulla Anninkaan yliopistolle syömään, mutta Anni peru. Ja minä en ole vieläkään syönyt mitään. Minä päätin pistää mun päivän käyntiin eilisellä salaatilla ja toissapäiväisellä soijarouhe kuskus mössöllä. Ja kyllä, syön sängyssäni. Mut elämä on tänään kurjaa. Onneksi on ruokaa. Ja Jenna tulee tänään kylään. Jenna tulee pesee pyykkiä, koska sen pesutupaan on liian pitkät jonot. Minä en ymmärrä, miten me on pessyt 6 paritonta sukkaa. 6. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Nyt täällä on viimein siistiä. Me oikein imuroi ja kaikkea. Tosin tossa on vielä vähän tiskejä, mutta kun kaikki ei mahtunut koneeseen, niin pitää pestä vielä toinen koneellinen. Mut nyt niin kaikki paikat kiiltää ja mun kädestä tulee verta. Sain haavan siivotessani. Jenna saapui viimein tänne. Hän tuli sohvalleni. Jenna sanoi, ettei sillä ole pikkareet jalas. Se unohti laittaa ne. Mä en tiedä, miten tolleen voi käydä, koska ei mulla ainakaan ikin käy sillä, että me unohdan laittaa bokserit, kun me lähden jonnekin. Me tehdään nyt joulutorttuja. Oikeesti mikä on niin ihanaa, kun valmiiksi leikatut leivinpaperit. Mut me ostin vahingossa valkaistuja. Tai siis kun me yleensä tykkää ostaa niitä, mitä ei ole valkaistu, koska mun mielestä se on ihan turhaa, että näitä valkaistaan. Mutta ostin vahingossa valkaistuja. Uuni 225. Et sen toki voi auttaa tässä. Siinä ne nyt sulaa. Kohta leikataan. Älä arvostele, saatana. Mut meidän se laitetaan tohon, ettei se pala niin herkästi. Nyt ei laita, kun mä laitan ihan vittuillaksi sen ihan tohon Niin kai se teet tässä järjestyksessä, että tää tulee tänne alle eikä sen päälle. Joo. Laittaako joku sen päälle vai? Joo, monet laittaa. Meidän marmelaadi loppuu. Oho, tulipa pitkä. Arvatkaa, mikä näistä levyistä on minun leikkaama. Minä tosiaan leikkasin vaan yhden. Näistä tuli kauhean hyviä torttuja. Nää on hyviä, kun nää on just niinku sopivan kypsiä. Tai kun eilen me tehtiin mun kaverinkaan, niin niistä tuli vähän liian kypsiä. Niin sit ne oli ihan semmosia kuivia. Mut nää on tämmösiä ihanan kosteita. Tortut ei oikein riitä meille, niin me tilataan nyt hampparit, burgerit miulle luokse. Jenna ottaa broilerburgerin ja minä otan vegaanihampparin. Nyt lähtee. Pyyhkäiset tilataksesi. Ongelmatilauksessa. Burgeripaikka ei toiminutkaan, niin nyt me tilataan sushia. Mikä on lohi hosomaki? Minä en ymmärrä näitä. Hosomaki, ota mä googlaan. Mut tarkoittaako se, että siinä on yksi? No näitä. Malibumaki, guamaki, kurkku hosomaki. Mikä on hosomaki? Aina toi sama. Grillatut makit, toi on ihan kuin grillatut nakit. Niin on. Mikäköhän Dallas-maki?
Se on Dallas-pulli. Joo. Nigiri ebi. Mä otan ton saman kuin siellä. Lähetetään tilausta. Nyt jos epäonnistut. Tilaus lähetetty. Arvioitu aika 38 minuuttia. Kauan jännittävää. Niin on. Meidän tilaus tuli. Se tuli nopeasti. Herra Jumala, sitä on paljon. Pakko tietenkin snäpätä heti ensimmäisenä. Meidän ruoka tuli. Sitä on ihanan paljon. Onpa hyvä. Me en niinku tiedä, että mitä tapahtuu, mutta me yhtäkkiä sain ihan järjettömän määrän snappeja. Ja näissä kaikissa lukee, että mä näen sut. Mä näen sut. Mä näen sut. Mä näen sut. Mä näen sut joka päivä, joka paikassa. Ja mä en tajua, että mikä tää juttu on, koska mä en tiedä, joku tekee nyt kiusaa minulle. Ja mä haluan selvittää, että kuka. Mä näen sut. Siis kuka näitä laittaa? Mä näen sut. Voisiko joku kertoa, että minkä takia me sai just noin 100 ihmiseltä, että mä näen sut? Mä näen sut. Mä näen sut, Hermanni. Niitä tulee koko ajan lisää. Mä näen sut. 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 Toi oli sun kaverin jäynä. Hei! Mitä sä oot laittanut tänne? Tehdään Hermannille jäynä. Laittakaa sille snappeja. Mä näen sut. Niin. Kannattaako keskittyä siihen, kun mä oon täällä? Aivan sattuu. Nuorisessa.